Ole hyvä, Mari. Yes. Moikka moi, kuuluuko? Eli upea nähdä teidät kaikki täällä tänään ja ihan mahtavaa olla myös itse täällä puhumassa. Ja tosiaan mä ajattelin puhua tänään siitä, kuinka voidaan hyödyntää WordPressiä markkinoinnin tekemisessä mahdollisimman monipuolisesti ja kuinka meidän kannattaa ylipäätään kiinnittää markkinoinnin tekemiseen huomiota. Mutta ihan ekana ajattelin kertoa tosiaan itsestäni, eli toimin tosiaan operatiivisena johtajana Contrastilla ja siellä tosiaan tehdään WordPressillä kaikenlaista. Ja oma tausta on kaupalliselta puolelta ja erityisesti markkinoinnin parista. Ja tämä markkinointi ja WordPress tosiaan innostaa mua itseään ihan hirveästi mun jokapäiväisessä työssä. Ja lisäksi mua innostaa myös tiimityöskentely ja siihen liittyen erityisesti se, miten me saadaan tiimillä tehtyä paljon enemmän asioita kuin mitä ikinä yksin saataisiin tehtyä. Ja sen takia mä oon myös todella onnellinen, että mä oon täällä tänään, koska meillä on ihan mahtava WordPress-yhteisö ja tällä saadaan varmasti paljon aikaan. Ja tänään mä käyn läpi lyhyesti, miksi ajattelisimme markkinointia ylipäätään. Ja sen jälkeen, että mitä markkinointi vuonna 2016 on ja millaisia painotuksia siinä on. Ja sen jälkeen vielä siitä, miten markkinointi ja WordPress voidaan yhdistää. Ja lopuksi vedän tietysti nämä yhteen sitten vielä. Eli aloitetaan siitä, miksi markkinointia kannattaisi ylipäätään miettiä. Ja itse mä näen tämän, että markkinoinnissa ja siihen panostamisessa on tosiaan ihan super paljon mahdollisuuksia. Ja oli tavoitteena sitten brändin rakentaminen, asiakasuskollisuuden lisääminen tai myynnin kasvattaminen, niin näihin kaikkiin voidaan vaikuttaa markkinoinnin keinoin. Ja lisäksi markkinointiin kytkeytyy myös vuorovaikutteisuus ja semmoinen suhdetoiminta, mitkä on mun mielestä tosi tärkeitä asioita myös. Ja mun mielestä on todella tärkeää, että me nähdään ja hyödynnetään näitä markkinoinnin moninaisia mahdollisuuksia niin kuin myös meidän omassa toiminnassa, mutta myös asiakkaillemme tarjoamissa ratkaisuissa. Ja sitten markkinoinnista vuonna 2016, eli tänä vuonna, niin markkinointi ja sen tekeminen on tosiaan muutoksessa ja siirrytään kaiken aikaa enemmän ja enemmän kohti verkkomarkkinointia. Että totta kai perinteisissä kanavissa markkinoidaan edelleen, mutta markkinointibudjeteissa otetaan myös paljon enemmän huomioon se, että tehdään siellä verkon puolella asioita. Ja se, mihin panostetaan nyt vuonna 2016. Mulla on tässä taustalla tämmöinen markkinoinnin uudistajatutkimus, johon on vastannut 113 yritysjohtajaa. Ja he on arvioinut markkinoinnin tekemistä ja suuntaa tälle vuodelle tässä. Ja tutkimuksen pääsanomana ja semmoisena, että miten markkinointia tehdään tänä vuonna, on se, että digitaalinen asiakasläheisyyden rakentaminen korostuu erityisesti. Ja tässä kuvassa on koottu näitä asioita, mihin panostetaan erityisen paljon. Eli ne on omat kanavat, analytiikka, automaatio ja sisällöt. Ja ykkösprioriteettina on nämä omat kanavat, joita on verkko- ja mobiilipalvelut. Eli yksinkertaisuudessa voidaan miettiä vaikka ihan verkkosivuja, mihin panostetaan erityisen paljon yrityksissä ja niiden kehittämiseen myös. Ja 85% näistä vastaajista on ollut tosiaan sitä mieltä, että tähän panostetaan enemmän kuin viime vuonna. Ja seuraavana on analytiikka,
johon panostetaan 80% enemmän. Ja sillä luodaan kohdennettavuutta ja reaaliaikaisuutta tähän tekemiseen. Ja kolmantena on automaatio, joista puhuttiin, että 72% panostaa tähän enemmän. Ja automaatio vaatii tosi paljon organisaatiolta osaamista ja ajattelua ja niin kuin kehittämistä. Ja sitten näitä kyvykkyyksiä vasta rakennetaan. Ja viimeisenä panostetaan sisältöihin, jotka kiinnostavat asiakkaita. Ja yrityksistä 68% tai että 68% enemmän panostetaan sisältöihin kuin viime vuonna. Ja erityisesti halutaan panostaa sisältöihin, että pystytään mahdollistaa personoitu palvelu asiakkaille. Ja sitten tähän, että miten voidaan yhdistää markkinointia WordPress ja miten WordPress mahdollistaa markkinoinnin tekemisen. Niin ensin nämä oli nämä omat kanavat ja WordPress-alustana itsessään jo mahdollistaa tosi paljon, koska se on äärimmäisen helppokäyttöinen ja sitä voidaan justiinsa mahdollistaa siinä, että asiakkaat pääsee itse helposti päivittää sitä ja he oikeasti myös tekee sitten sitä verkkosivujen sisältöjen päivitystä ja muuta, niin sitten se verkkosivu elää ja kehittyy siinä samalla. Ja sitten toinen tähän omiin kanaviin liittyvä asia voi olla esimerkiksi, että lisätään sinne chattipalvelu ja sitten siihen tosiaan on WordPress hyvä, että se saadaan liitettyä sinne helposti. Sitten analytiikan puolella, niin WordPressiin saadaan tosi helposti liitettyä erilaisia analytiikkatyökaluja, kuten Google Analyticsia, ja sillä saadaan sitä kohdennetumpaa ja tarkoituksenmukaisempaa markkinointia aikaiseksi. Ja sitten tässä automaatiossa on vielä paljon kehitettävää ja mahdollisuuksia, mutta yksi esimerkki siihen voisi olla, että WordPressiin saadaan integroitua erilaisia näitä uutiskirjejärjestelmiä esimerkiksi, kuten MailChimpia tai muita, jotka helpottaa sitten sitä markkinoinnin päivittäistä työtä. Ja viimeisenä on tosiaan nämä sisällöt, mitkä kiinnostaa asiakkaita. Ja siitä ensimmäinen pointti, mikä menee hyvin yksin WordPressin kanssa, on se, että sinne saadaan tosiaan tuotua niitä sisältöjä helposti, että oli se sitten yrityksen nettisivulla blogi tai uutisosio tai joku muu tämmöinen kohta, mihin halutaan tuoda näitä sisältöjä, niin se onnistuu tosi hyvin ja helposti. Ja toisekseen sitten sosiaalisen median palveluja voidaan integroida tai laittaa lisäosilla sinne sivustolle. Ja kolmantena korostaisin sitten hakukoneoptimoinnin merkitystä ja sitä, että pystytään näitä WordPress-sivuja rakentamaan alusta asti sille, että ne rakenne ja otsikkotyylit esimerkiksi tukee hirveän hyvin sitä hakukoneoptimointia. Eli kaiken kaikkiaan nämä kaikki neljä osa-aluetta menee tosi hyvin WordPressin ja sen tekemisen kanssa. Ja WordPress tosiaan mahdollistaa erittäin hyvin tämän markkinoinnin tekemisen. Ja yhteenvetona haluaisin nostaa esiin tosiaan sen, että WordPress mahdollistaa markkinoinnin tekemisen äärittäin monipuolisesti ja tulevaisuudessa vielä varmasti siihen saadaan paljon lisäominaisuuksia, kun niitä yhdessä tehdään. Ja tosiaan tänä vuonna ja tulevaisuudessa markkinointi painottuu yhä enemmän verkkoon. Ja nyt tänä vuonna näitä painotuksia on just nämä neljä, mistä puhuttiin. Eli omat kanavat, analytiikka, automaatio ja sitten nämä sisällöt.
Ja tosiaan haluaisin vielä korostaa sitä, että WordPress ja markkinointi kulkee tosi hyvin käsi kädessä ja jatketaan niiden yhdessä tekemistä. Eli lopulta se tekeminen ratkaisee. Ja näin. Kiitos.